Minä olen Setlanin poni Ruuna Muuri ja minä esittelen teille tämän Sleightalli-hirnahduksen. Tämä on nyt semmoinen päätalli. Aloitetaan vaikka hevosesta. Tuossa on Kola, Tuisku, sitten on Venus, se on sitten tamma. Sitten on Jim, toi Bruno, Hannu, Romeo, Jupiter, minun paikka, Julia, Frodo, Black Alan. Sitten on Ronjan ja Vilpun paikka, mutta he ovat nyt tunnilla. Sitten on Dora, Dora, Luna ja Pontun. Sitten on Asku ja sillä on Jenni, se laittaa siellä loimia. Sitten on Fanni, Pyysäkarsina, Sanni. Sitten Tiina on tuo tamma ja tuo varsa on Täplis. Sitten on Sandi ja sitten Leo, Frans, no sitä voidaan kutsua kyllä Fransiksi, mutta se on Frankenstein. Sitten on Danny, Samurai ja Fire. Ja sitten tuossa on Sanni. Ei Sanni, kun siis Suvi. Joo. Tuo on Anni. Tuo on myös hevosen ruokia. Niin, eikö siis Anni ja tuo on sitten Suitsi ja sitten meidän satulat on tässä. Sitten satulat ja Suitsit ovat tuolla tunnilla. Ja tuossa muuten roikkuu sitten. No niin, eli nyt me siis ollaan täällä ylätallissa. Joo, tässä on tämmöinen laidun, tai no siis nyt laidun, kun se voi sanoa. Niin siellä niin kuin voi oleskella. Sitten tuossa on anteeksi. No sitä Frankensteinia sitä voi kutsua Fransiksi, mutta ei yleensä, koska tuonkin hevosen nimi on Frans. Joo. Tässä on varsa ja 2, niillä oli nimiä. Ja sitten Aku ja Tornado. Tuossa on koiramme, Miro. Mirolla on joku lelu, tuossa kai. Tuossa on se ruokakuppi. Makuupussi, tommonen kassi. Et jos haluaa nukkua täällä. Yleensä jos jotkut ihmiset haluaa nukkua täällä, niin sitten nukkuu tuossa aitauksessa. Sitten tuossa on tämmönen meidän ratsastuksen opettajan vanha joku lelu. Ja sitten mennään kentälle. No niin. Tässä on meidän maneesi. Siellä on koulun kirjaimet ja sitten tuossa on loimia. Tuolla on joku ihmissekavaralaatikko. Joo. Tässä on sitten hevosparkki, että tuossa on joku estely. Mä en tiedä, miksi se on ton parkin edessä. Ja tuossa on sitten meidän tämmönen pikkukenttä. Ja muuten tuolla, niin se on kenttä. Iso kohta. Tuossa on sitten ratsastuksen opettaja Jaska. Sitten on tuossa on se Vilppu. Tuossa on Ronja. Ja sitten sen ratsastaja Elina. Ne varmasti puomeja. Oi ei. Nyt kaikki on näytetty. Meillä ei ole mitään näytettävää. Ja tämä video siis loppui tähän. No, heippa! Hyviä sleissyhetkiä kaikille!